Kanerva 4-0 voitto, mikä hienointa tässä pakkasillassa. Tämmöinen niin kuin lämmin tuulahdus, hyvä fiilis katsomossa kaikki puolin voiton jälkeen. Kerro vähän, missä tänään onnistuit? Maaliteossa ja puolustamisessa. Oma pää pysyi puhtaana. 4 maalia, 3 erittäin hieno yksi pilkusta. Saatiin tehot tänään kohdille ja ennen kaikkea toka jakso mun mielestä oikein hyviä. Kaiken kaikkiaan tuntuu, että ollaan aika hyvin balanssissa peli ja kontrollissa ennen kaikkea. Ja sitten saatiin info erilaisista asioista, mitä tässä nyt kokeiltiin. Miro Tenho avauksessa, Matti Peltola vasempana pakkina, Fredrik Jensen avauksessa, hyökkäyksessä. Ja tämä nyt analysoidaan tietenkin. Ja nyt kasvepee suht osa yksi suoritettu ja tiistaina jatkuu. Kyllä tämä jengi osoitti, että vaikeita välillä ollut, mutta henkinen kantti on kova. Ja kyllä tänään äijät näytti se, että mistä näitä on tehty. Että tosi ylpeä tuosta suorituksesta kaiken kaikkiaan. Ei se helppo paikka, tässä tullut niin paljon kuraa niskaa. Ja se välillä käy näin, että tietenkin tämänkin matsin olisi toivonut, että tällainen loistava hyvä peli olisi tullut vähän aikaisemmin sitten joko Sloveniassa tai Kazakstaniin vastaan, mutta kyllä tämmöinen usko antaa jatkoisin monipäin. No kerro vähän, kun mainitsit tuon tehokkuuden, mistä se johtuu? 4 linjalla lähettiin, 4-4-2 mentiin toinen jakso. Mitkä siihen tehokkuuteen niin kuin siivitti Huuhkajat? Ehkä olisi liian yksinkertaisesti sanoa jotain ryhmitysjuttuja, että ryhmitysasiat ratkaisee se. Ennen kaikkea on tilanne se, tai se on siitä kiinni, miten me ratkaistaan ne tilanteet. Et totta kai siihen murtautusvaiheeseen meidän pitää saada tarpeeksi pelaajia ja ennen kaikkea sitten syötöt napsuu kohdilleen. Ja viimeistely onnistui mun mielestä tänään hyvin. Niistä ne hyvin pitkälle on kiinni, mutta tämä on niin iso kokonaisuus, että me ylipäästään sen murtautumisvaiheeseen, että siinä on peliavaamisrakenteluvaiheet. Toki tiedettiin, mitä Pohjois-Irlanti puolustaa, ja me päästiin haavoittamaan niitä noilla pystysyöttöillä sen linjan taakse. Kuinka paljon helpottaa, että siellä on esimerkiksi H8-kaltainen pelaaja, joka pystyy niin kuin matalaan blokkiin vastaan aika hyviä asioita tekemään myös? Totta kai helpottaa, ja me tarjotaan aina tavallaan sinne hyökkäysvitjaan myös erityyppisiä pelaajia. Sellaisilla, joilla riittää yksilötaitoa päästä yksi ohi tai juoksuvoimaan mennä linjan taakse, on sitten Pukki H8 tai Antman-tyyppiset kaverit. Ja totta kai sitten boksiin tarvitaan myös päättäjiä vähän erityyppisiä, onko ne sitten Jolle tai Benjamin Chelman tyyppisiä kavereita. Mut joo, tää on aina sellaista palapelin rakentelua ja riippuu vaan vastustajasta tietenkin, niin sit katsotaan aina ketä kentällä on. Kiitos, maanantaita kohti. Juuri näin, yes.